Okay, juo, poh. Mene pois. Et vittu, tönää se mua Voi vittu. Oot ihan tosissa. Hei! Just tätä mä meinasin. Voi vittu. Siinäkin salamurhaaja, kun ei osaa edes kävellä. Ei siis kävellä, kuin uida. Oi vittu. Siis toi on niinku vaan niin perseestä, kun yksi juoppo tönäsee sua, niin sä oot yhtäkkiä syyllinen kaikkien vartijoiden mielestä. Tekis mieli vaan heittää tota jollain puukolla tai jotain. Ei! Clouderin kootut failit tulee tässä näin. Mä pääsen niinku aina pikkasen eteenpäin ja sit mä failaan. No. Mitä harjoitus tekee mestarin? Kenen mielestä mä nyt olen epäilyttävä, hä? Juoppo, mene pois. Suksi... Suksi oikeesti sudaniin siinä saatana. Hop! Tonne. Noin. Minne mä sitten menen? Mä vaan tönnötän tässä niinku lokki. Kattokaa, mä oon lokki. Juoppoja. Juoppoja joka puolella. Tuolla näkyy tommonen vähän isompi laiva. Sinne mun pitää päästä. Ja se onnistuu menemällä niinku ton majakan kautta. Sieltä menee tommosia juttuja. Mut miten mä pääsen sinne majakalle? Hyppimällä noita vitun tolppia pisin tietenkin, mut siellä on vartija. Mä halusin tehdä tämän nyt silleen, että ilman niinku mitään ylimääräistä häslinkiä. Tai mahdollisimman vähän ainakin häslinkiä. Jossa on pyytää. You're not supposed to be here. Hiljaa! Ui vittu, mä pelästysin, että se hyppäs jo niinku siitä ales. Okei. Ei mitään vittua! Ei! Should you enter a fist fight, guards will not interfere. Toi on niin perseestä, ettei toi osaa uida. Siis ei jumalauta, ei se voi olla näin vaikeeta. Mä niinku tähtäsin siihen ja kaikkeen, mut sit se päätti kuitenkin hypätä niinku pikkasen ohi. Ihan vaan niinku mun kiusaks. Töö! Altair, supersankari. Sulla on paljon asiaa. Okei, fuck this. Mä menen tänne. Ja sitten kun on pari kertaa yrittänyt sille kunnolla, niin sanotusti, niinku lainausmerkeissä kunnolla, vetää tämän tehtävän läpi, niin sitten menee vaan tämmöseks pitu häslämis, kun tässä turhautuu. Jäynä. Heittäkää kiviänne nytte, saatana. Vittu mikä nimiä. Heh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 
taidan olla aika pahasti kusessa nyt. Toi. Ei, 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 älä tipu! Ei! Ei! Nah. Tästä tuleekin mielenkiintoista. When you're out of knives, refill your stock by returning to Messiah. Tämä tehtävä on niin epäreilu. Siis aivan uskomattoman epäreilu. Yksi juoppo voi sotkea niinku koko saatanan tehtävän. Siis niinku... Kokeillaan... Mennäs täältä. Tätä kautta. Siellä käy. Tossa on tommosia boksin kantajia ja nyt ne on tuossa tiellä. Tonne. Tohon potskiin. Ja sitten siitä. Toho. Siis pienenä tuli leikitty semmos leikkiä, missä lattia on laavaa, niin tämä on niinku vähän sama juttu, paitsi että se on game over. Hyvin menee. Saanko mä tosta kiinni? Oh! Siis se lähtee itsestään niinku... Toi lähtee itsestään hakemaan sitä suuntaa. Sit, ja joskus se lähtee ihan niinku väärään suuntaan sitten hakemaan sitä. Siis tää on niinku... Tää on yks iso miinus tässä pelissä. Et tässä täytyy olla tämmönen saatana... hyppykohta. Okei. Okay. Sitten taas seuraava. Nyt ei... Ei voi mennä vielä. Hyvä! Ja nyt tää homma kun se... Siinä kun mä feilaan... Tämän... Sneakin. Tässä. Niin sanotusti. Voisin ottaa ton viewpointin tossa kyllä. Tai en mä kyllä tarvi sitä viewpointtia mihinkään. Mennään, koitetaan nyt vaan hoitaa tää kunnian loppu. You've no reason to be here. Leave now. Hiljaa. Who killed this person? Kuka? Mitä? Who killed this person? Ei mitään hälytyksiä nyttä. Okei, se taisi olla viimeinen jätkä tässä. Se oli nuoli, joka sujahti. Okei. Mitä jos sä... Noin, hyvä. Sitten hyppäät sinne laivaan. Noin, hyvä. Hyvä, Altair, hyvä. Juoppo. Noilla juopoilla on ihan helvetisti asiaa. Sit kun saisi ottaa selvää, niin kaikki olisi hyvin. Kiipeä, kiipeä ja hyppää noin. Hyvä! Fine! None of you will lift a hand in defense of your master! I'll take care of this heathen myself! Toi jätkä pärisee ihan täysil tuolla. Se taitaa ampua noit nuolia, itse asiassa. God damn it! Hop! Moro! Mä vaan rukoilen täällä, ei mitään hätää. Oh.
Holy shit! Homman pitäisi olla nyt aika vitun hyvin hoidos. Eletään nyt kämmää tätä. Oh! Mitä vittua sä Altair teet? Ah! Ei jumalauta. Au. Kuole. Siitä. Näkis jotain helvetin maston tulee. Ah. Noi, se on templari. Hyi. Sillä on punainen kypärä, eli se on niinku kaikista kovin jätkä. Au! Hei, nyt! Nyt jumalauta! You can use stealth kills to create a distraction by throwing a knife, pushing somebody off. No shit! Yes. Kiitos, peli. Kiitos. Mä halusinkin aloittaa ihan vitun alusta tämän koko jutun. Suksi vittu siitä nyt. Mulla ei ole aikaa sun humalaiselle höpinälle. Okay. Vittu, jos sä nyt tiput saatana, niin sit. Stop. You must not trespass here. Hiljaa! Hyppäät sinne. Sinne. Sit mennään tosta vaan suoraan. You're somewhere you shouldn't be. Enkä ole, mä oon just oikees paikas. Noin. Kyllä tästä vielä iloksi muuttuu, kun me päästään tämä saatana tehtävä läpi. Noin. Oh. Yksi kiertää. Yksi kiertää ja kaksi oli paikalla. Eiks kun se tulee. Noin. Mitä mun kannattais nyt sit yrittäis mennä tonne laivalle? Kiertää tonne yläkannelle tai jotain. Who's done this? Tell me. An assassin. An assassin, onneksi ei ehtinyt sanoa sitä lauset loppuun. Hei. Ei oo. None of you will lift a hand in defense of your master. Tuo jätkä pärisee. I'll take care of this heathen myself. Tuo jätkä pärisee ihan niinku yksinä tuo. Mitä sä? Altair! Älä bukaa! Älä nyt jumalauta! Mä en pysty tekee mitään. Hyppäskö se jätkä sinne perään? Jumalauta. Use the scholars you have rescued to pass unnoticed into guarded areas. Mä olisin voinut voittaa sen tappelun siinä, koska mulla oli selkä kuitenkin siinä niinku sitä ovea vasten niin sanotusti, tai sitä seinää vasten. Okei, nyt sit kiertää toi juoppo. Mennään tästä vaan. Sitä kun koittaa oikeesti pelata tätä niinku silleen hienosti ja sneakisti, niin sitten peli ei anna sun vaan tehdä sitä. Tää niinku pistää.
Mitä tossakin äsken tapahtui? Se hyppäs kaks pikseliä ohi, niin sitten päätti, että okei, tiputetaan se. Tää tehtävä on ihan vitun uskomaton. Mä voisin kokeilla. Din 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 din. Oho, näin se homma etenee. Näin saadaan niinku aikaiseksi jotain. Sitten toi jätkä tuolta. Tuu. Liian kauas. Okei, se ei pysty heittämään nuolia tosta. Tai noin. Oi! Tuu! Räpikö siellä nyt sitten? Helvetti! When you have been exposed to the guards, break their line of sight. Siis mun turhautumismittari on nyt niinku... Se on mennyt niinku jo Far Cry 2 yli hetkellisesti. Siis tää on niinku niin uskomatonta. Se on mennyt Toy Storyn ohi ja lähentelee Far Cry 2, sanotaan näin. Satana. Tuu, mä vihaan tätä tehtävää. Tää on se... I don't give a fuck. Huvikseni saatana pyörin täällä. Vittu ja koitan opetella uimaa. None of you will lift a hand in defense of your master. I'll take care of this heathen myself. Jatka skitsoo. Siellä. Ei mitään hätää. Vittu kun tästä pystyis tekemään semmoisen repäsy. Assassinaation niinku kakkosessa. Mutta ei. Your life ends fuck! Now! Ei mitään, miksi? Miksi sinä Altair hyppäsit? Use vigilantes you have freed to block your pursuers and break their line of sight. Ja miksi se saatanan... Mitä jos mä vaan juoksen tonne noin? Eikö se olisi niinku kaikki paras vaihtoehto? Tämä näin. Mä vaan juoksen tänne näin. Ja... Damn it. Au! Mitä vittua hei? Siitä kurkku auki, saatana! Tipu sinne veteen. Tiedät miltä tuntuu, saatana. Ahdin kylmä syleily. Mulkku. Toi meni itse asiassa yllättävän hyvin. Nyt mä feilaan sen tässä näin. Hop! Okei. Okay. Sinä, mulkku. Et sinä, mulkku, vaan. Siis poikki. Tuu.
You've no reason to be here. Leave now. This place is restricted. Be gone. Ei täällä oo enää ketään. Usko jo. Ei täällä oo. Täällä ei oo ketään. There's no one. Mä kokeilin tätä viimeksi ja viimeksi tää meni piloille jostain ihmeen syystä, kun toi jätkä osas niinku ennakoida. Että mä niinku tulen yhtäkkiä ja tapan sen. Näin! Mitä toi juoppo vetää ihan ninjana tuolla? Mitä vittua? Ei kela, kattokaa nyt sitä vähän. Ja nyt se teki itsari. Vittu, tää peli on ihan vitun mahtavaa. Pystyisikö mä... No en tietenkään pysty. Siis kui perseestä. Mä en pysty edes heittämään sitä tommosella. Voi... Voi vittu, nyt se juoppo spavnas tänne. Ei! Pois. Kauas. Kysymys kuuluu, saanko mä noista kiinni? Ilmeisesti. Älä kurki. Fine! None of you will lift a hand in defense of your master! I'll take care of this heathen myself! Näin, saatana! Nyt sieltä se vihdoinkin tuli! Afraid. Of course I am afraid. But you'll be safe now, held in the arms of your god. Have my brothers taught you nothing? I know what waits for me. For all of us. If not your god, then what? Nothing. Nothing waits. And that is what I fear. You don't believe. How could I, given what I know, what I've seen? Our treasure was the proof. Proof of what? That this life is all we have. Linger a while longer then, and tell me of the part you were to play. A blockade by sea. To keep the fool kings and queens from sending reinforcements once we... Conquered the Holy Land? Freed it, you fool. From the tyranny of faith. Freedom? You worked to overthrow cities, control men's minds. Murdered any who spoke against you. I followed my orders, believing in my cause. Same as you. Oh! Ja siellä se ninjajuoppo menee taas. Vittu, ne tekee nyt itsemurha loikkiin. Okei. Okay. Nyt on sitten paha feilata. No ei tietenkään pysty lukittamaan tohon. Oh, maata! Land ho! Pois tieltä. Pois tieltä, vittu! Täältä tulee hauki. Mitä? Fuck this! Mä oon ihan ninja. Siitä. Ylös. Up. Ylös. Ylös. Kiipeä nopeammin. Moi. Moi! Helvettinen näki mut. Oh!
Okei, okay, alright. Nyt mä en ainakaan voi hukkua, jos mä hyppään väärin. Tai jos alta ei hyppää väärin, mä en. Mä vaan painan tota analogista eteenpäin ja koitan eksyttää näin mulkut. Vittu! Get the fuck out of here! Fuck you! Oh, damn! Ow. Ow! Vittu! Ow! Okei. Okay. Sit irtaudutaan taistelusta taas vähäksi aikaa. Nuolet viuhuu ja... He's gone. Oh, damn! He's here! Fuck! Fuck! Fuck, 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 fuck. Kiipää nopeammin, nopeammin sinne piiloon nyt. Yes! Mm. Oh yeah! Kiukkusia ranskalaisia katot täynnä. Jumalauta. Noupo paistettu täydessä kiukussa. 100% vihaa. Hyviä ranskalaisia. Nam nam. Tulee aika heikko pikaruokaläppä kyllä. Hopla, I'm a fucking ninja. Altair, you've caused quite a stir. I've done as requested. Sabran's life is ended. So it is. So it is. You should ride for Masyaf and inform Al-Mu'allim of your success. I will. Yes. I should return and speak to him. Of this and other things. Is everything all right, my friend? You seem distant. It's nothing, Rafiq. Just a lot on my mind. Talk to me then. Let me help. I need to make sense of this myself first. But thank you for the offer. It is the men you kill, isn't it? You feel something for them. How? Ah, my friend. You are not meant to enjoy these grim tasks. Regret, uncertainty, sympathy. This is to be expected. I should not fear these feelings. You should embrace them. They are what keep you human. What if I'm wrong? What if these men are not meant to die? What if they mean well? Misguided, perhaps, but pure in motive. I am but a Rafiq, Altair, and such things are beyond me. Perhaps Al-Mu'allim can help you to make sense of it. Yes, perhaps. Thank you, Rafiq. It is my pleasure to have served with one as skilled as you. Koitan nyt mennä eteenpäin. Peli. Peli, mitä vittua? Noin, hyvä. All right. Se oli aika jees, itse asiassa. Paitsi se kohta, missä mä hukuin niinku 3, 4, 5. Kuimmat kertaa mä oikein hukuin putkeen? Mä voisin laittaa counterin tohon. Hukkumiscounter. 1, 2, 3. Joo, itse asiassa mä laitan. Juu, kyllä. Fast forward to Masyaf. Kyllä. You can create diversions with dead bodies. Soldiers will leave their posts to investigate them, allowing you to enter the area they were guarding. Welcome home, child. What news? Another of the named is put to rest. Then it would appear your work is nearly complete and your status restored. A question, Master, if I may. Ask, and I will answer. Why these men? Jubayer and Sabrand?
Ah, don't you see? They paved the way for change. Ensure threats both old and new are not given cause to intervene. To weaken them is to weaken our enemy. I suppose that makes sense. Were these men to continue their work, our work would quickly be undone. How is that? We've caused them much grief. We strike at the arms, yes. But this is a Hydra that you face, and it is quick to replace that which is severed. Then we should lop off its head and be done with this. Soon, soon. We are close. Only one more man stands between us and our ultimate goal. I will return to my work. The sooner this last man dies, the sooner I might face our true enemy. Before you go, I have a question for you. Of course. What is the truth? We place faith in ourselves. We see the world the way it really is, and hope that one day all mankind might see the same. What is the world, then? An illusion. One which we can either submit to, as most do, or transcend. What is it to transcend? To recognize nothing is true and everything is permitted. That laws arise not from divinity, but reason. I understand now that our creed does not command us to be free. It commands us to be wise. Do you see now why the Templars are a threat? Whereas we would dispel the illusion, they would use it to rule. Yes, to reshape the world in an image more pleasing to them. That is why I sent you to steal their treasure. That is why I keep it locked away. And that is why you kill them. So long as even one survives, so too does their desire to create a new world order. Take your equipment. Seek out this last man. With his death, Robert de Sable will at last be vulnerable. It will be done. Safety and peace upon you, Altair. All right. Okei. Okay. Mitä mä sain? Mitä mä sain? Uuden puukon tai jotain. Oh, mä sain uuden, tai siis mä teen lisää damagea short bladein kanssa. Eli sillä mitä mä nyt on käyttänyt vähän aikaa. Okei. Okay. Ihan jees. Mutta me lopetellaan tähän taas tällä kertaa. Päästiin aika hyvin eteenpäin tässä tässä hommassa. Eli siis kohti uusia seikkailuja seuraavassa videossa. See you soon.